Sienestyskausi on parhaillaan käynnissä. Lähdimme sienimetsälle seuranamme Marttaliiton kokenut sienineuvoja Tuula Kylälaaso ja kiinalainen vaihto-opiskelija Jason Lu. Hänelle sienestys oli täysin uusi kokemus. It's my first time to be here in a Finnish forest. I'm from China and in China most cities are just big cities and there are not that much countryside, so I've never had this kind of experience of picking mushrooms. And I think most of the mushroom picking in China are in mountain regions, and because the mushrooms all grow in mountain areas and forests. And so today is quite a different experience for me. It's my first time to a forest. It's my first time to see mushrooms growing in the forest. And this is my first time of knowing how to know if the mushroom is poisoned or not. So all of this is a kind of a new thing to me and a new knowledge to me. Ja Suomessa ei ole yhtään myrkyllistä tattia, ainoastaan pahanmakuinen sappitatti ja äikätattia. Tässä on lehmän tatti eli löpöjä. Lehmän tatin lakin pinta on tämmöinen pehmeä ja sillä on tämmöinen hoikkainen nuppupintainen jalkaja. Vuosien varrella niin sienestämisen suosio on lisääntynyt. Eli yhä useampi meistä haluaa oppia tuntemaan syötäviä metsäsieniä ja sitten oppia tuntemaan myöskin myrkkysieniä. Ja sen huomaa lähinnä siitä, että kiinnostus näissä sieninäyttelyissä on lisääntynyt ja suosio on hyvä. Sienet ovat todella täysipainoista ravintoa. Ensinnäkin ne on vähän kalorisia, eli kevyttä ruokaa. Niissä on paljon vettä. Ja sitten löytyy proteiinia, eli valkuaisainetta. Ja kaikki 21 aminohappoa löytyy sienistä. Löytyy D-vitamiinia, A-vitamiinia, B-ryhmän vitamiinia, kivennäisaineita. Ja jokaisella sienellä on myöskin se oma ominaismakunsa. Sieniä voi käyttää tosi monipuolisesti. Ensimmäinen sieniherkku on tietysti se, että herkkutatit tai kantarellit putsataan, kuutioidaan ja paistetaan pannulla rasvassa yhdessä sipulin kanssa ja nautitaan ruisleivän kanssa. Siitä voi lähteä sitten kehittämään erilaisia kastikkeita, keittoja, risottoja, uuniruokia, leivonnaisia. Ja aikoinaan olen tehnyt myöskin pikkuleipiä, mihin tuli keitettyä hienonnettua rouskua. Käyttömahdollisuudet on rajattomat. Yeah, Chinese use a lot of mushrooms for cooking. We used to cook them with other vegetables, or we can also cook some of the mushrooms with meat like beef or pork like that. And some of the mushrooms which are quite expensive and rare, we used them just to fry them, and it's really delicious to taste it. Mulla on kädessäni tämmönen pieni sieniopas. Jos ei ihan tarkkaan tunne sieniä, niin täältä voi sitten aina kerrata sienien tuntomerkkiä ja sen mukaan sitten keräillä. Ja täällä korissa mulla on sitten tämmösiä pieniä muovirasioita valmiina. Ja kun lähden metsään, niin otan korin rasioineen mukaan ja sitten sieniveitsen. Ja tällä sieniveitsen sutiosalla puhdistan sienen ja halkaisen. Ja kun totean, että sieni on kunnossa, niin laitan sen omaan lokeroon syystä, että sitten kun tulen kotiin, niin mulla on jo näissä muovirasioissa lajiteltuna, perattuna sienet ja sen kun pannulle tai sitten kuivumaan. Ja nythän alkaa sitten tämä suppilovahveroaika ja niitä nyt näyttää olevan sitten ihan kiitettävästi nousussa. Ja jos vähän tulee vettä, niin ihan hyvältä näyttää.